niin, vaikka ei ehkä englanniksi aloittaa sillä sanaa. Okei, mulla on tässä pieni esitys Karavaanari-touhuista, lähinnä tietysti omistajakokemuksista, ja nykyinen auto on niin kuin neljäs värkki, johon olen rakentanut aseman tuolla sen parkkipaikalla seisoo. Okei, toi näkyy vuodelta 2020. Ei voi, toi oli että Rokon kansallispuistosta, se on joskus 2015 toi joku. Ehkä mä oon laittanut tuon kuvan tekstin vähän myöhemmin. No niin, mennäänpä se teemme. Okei, eli radioamatööri, miten se voi hyödyntää karavaania, siis matkailuautoa tai matkailuvaunu. Eli tavoitteena on tietysti varmaan amatööri, että se rakentaa sinne amatööriaseman, jolloin se saa sitten yhteyksiä ympäri maailmaa. Tuossa on vähän listaa siitä, että mitä siinä ehkä olisi hyvä ottaa huomioon. Ensinnäkin saada toimiva asema. Tietysti ehkä niin, että mahdollisimman vähän tulee vaurioita tai näkyviä juttuja autoa, ainakin jos se mennään sitten joskus kaupan tai myös vaunua. Eli mahdollisimman vähän näkyviä rakenteita, mahdollisimman vähän reikiä ulkokuorossa, ettei tulisi vesivahinkoja. Etenkin tietysti kaapelien läpivienet pitää tehdä hyvin vedenpitäväksi. No tietysti ergonomia olisi olla hyvä myöskin sillä, että sitä pystyy käyttämään. Vähän siihen mien tahtaa, että jos on 2 metrin radio, niin ajon aikana se lienee helpompi, mutta HF-asema. Mä oon tullut siihen semmoisen kompromissiin, että mulla se ei ole kauhean hyvin se kojetaulu siinä ajaessa, vaan silloin kun mä oon puskassa tai jossain vorki enemmän, niin mulla on läppäri pöydällä ja mä pystyn käyttämään sitä radioa sitten siellä. Yksi ongelma tietysti on monesti häiriöt, jotka tulee siitä auton elektroniikasta. Ja ne pitäisi tietysti yrittää minimoida. Että jäisi jotain morkittavaa eikä olisi vain 5-9 suhin. Joku teistä varmaan tämän nähnyt. Mä oon aika saman esityksen pitänyt parikin kertaa aikaisemmin. Mä oon pidettynä RA-ankin joskus. Tässä on vähän tätä historiaa. 2011. Hankittiin ensimmäinen matkailuauto. Mulla oli semmoinen tuonne BMW K1200 LT moottoripyörä, oltiin Roomun kanssa tuolla Suomussalmosta, ajelemassa eteläänpäin. Ja oli helmikuuna kesä siinä, 31 tai mitähän olisi ollut asteita. Ja siinä kypäräpuhelin oli toiminut, kysynyt, että pysäytettäisikö tuolla tuosta kirkkoa, joskus ei jotain nähtävää. Sitten, että ei ole niin kuuma. Ja no kuitenkin pysähdyttiin siihen eteenajan matkailuauto. Ovi aukesi, siitä tuli sortsin kokoista porukkaa pihalla, se ei ole jäätelä. Sitten tuli semmoinen elämä, että olisiko toi niinku parempi kuin tämä moottoripyörä. Ja niin vaihdettiin sitten 2011 syksyllä moottoripyörä matkailuauto. 2014 vaihdettiin autoa vähän tuoreempaan, ei se edelleenkään ole kyllä kuin 2 vuotta vanha, kun ostettiin. Samoin tuo 2014 ostettu. Sitten jossain vaiheessa, kun mulla oli ihan hyvä veturi, Mercedes-Benz GLK, neliveto-auton jälkeen, että valvo voisi olla hyvä ratkaisu, mutta ei me oikein tultu sinuksen kanssa. Aina oli tavara päivässä kautta. Ne oli joko vaunussa, silloin tultiin autossa tai päivästä ja ei se sitten hankin tuollaisen vanhemman auton kuin Euromobiili tuossa 2020. Varmille tein viitti 6-7000 seisottaa pihamassa, niin vähänkin välittää. Okei, sitten miten on tehty reissuja. Silloin 2011 syksyllä ostettiin tosiaan tuo auto ja suunniteltiin sitten, että lähdetään 2012 heti vaan rohkeasti Eurooppaan reissaamaan. Oltiin suunniteltu semmoinen 4 viikon reissu. Ja se me toteutettiin aika lailla sitä, mitä suunniteltiin. 20 maata tuli kierretty, kun Suomi lasketaan mukaan. Ja jokaista maasta tuli pidetty yhteyksiä, etenkin Suomeen. Ja 14, 2, 6, 7. Aina kun menin jostain huutelemaan, niin aina tuli
vastaamaan suomalaista porukkaa, että se toimi tosi hyvin. Ja me ajettiin tosiaan niin kuin itään, tuosta Via Baltica, Puola, Unkari, Slovakia, Unkari, Romania. Sitten Romanista mentiin Bulgariaan ja meillä oli tarkoitus mennä tuota Thessalonikiin, tuosta Kreikassa pyörättämään, mutta sanoin, että se tie on työ alla ja se on niin huono. Me käännyttiin siitä sitten länteen, eli lähdettiin sieltä Sofiasta Serbiaan ja sieltä Montenegroon, Kroatia, Bosnia, Herzegovina, Slovenia. Sitten tultiin tänne läntisempään Eurooppaan, eli Italiaan, Itävaltaan. Saksa, Liechtenstein piti käydä tietysti aktivoimassa. Ja sitten päädyttiin Aaraava, eli Heikin on 6 eli 6. Ja siellä oltiin sitten itse asiassa juhannusaatto, ja sitä ennen toki Friedrichshafenin leirillä oltiin. Ja eniten tuli pysäytetty Broidin kanssa, on se, että Mikko Lauri ja Pekka 2BC, eli seuraavana Manu 7-alueen. Seuraavana oli kans, niin 2500 kilometriä, josta Rova ei ole Via Balticalla ehkä 100 kilsaa, mutta oli sitten meikäläisen kuskaamaan. Sitten oltiin Euroopassa tuolta seuraavana vuonna myös, mutta nyt mentiin laivalla Saksaan ja tultiin myös Saksasta takaisin laivalle, eli kilometriä tuli vähemmän. Ajettiin Saksan läpi, Itävallan läpi, Pohjois-Italiaan, jossa pääasiin oltiin. Ja toki San Marino piti käydä aktivoimassa. Sieltä mentiin sitten Sardinian lautalla. Ja Sardiniassa oltiin vajaa viikkoa sitten. Ajettiin sieltä Korsikaan, jossa oltiin 5 päivää sieltä takaisin sitten ja ylös kotiin. Se oli toinen pitkä reissu. No sitten Viro ympäri 2017 ajettiin, viikonpäivät kierrettiin, 2018 ukkonen nussi koko auton, eikä saatu koko, se keväällä 27.4. ukkonen iski pihamassa mäntyyn. Se kaivoi siitä ojat, hyppäsi autoon ja kaikki oli vastaan, se ei lähtenyt käyntiin eikä niinku. Määrä oli bokseja, nyt oli moottoriohjauslogiikkaa vaihdettu ja sitten vielä sitä asunto-osan puolelta. Kaikki 202 puolen piirille ja kaupista, ilmastoinnista ja muista niin riekaleina. Mutta ei se mitään, vakuutus ne maksoi. Ainut oli, että silloin Nurmeksen leirillä niin tämä huoltofirman kaveri lainasi omaa autonsa meille 8 viikkoa, niin päästiin vähän matkailuautolla sillä ensinnäkin kesällä. Viro, Latvia, Liettua 2019. Kaliningradissakin me käytiin, mutta auto jätettiin Liettuaan puolelle, eli käytiin polkupyörille. No Suomen puskissa on tullut sitten oltu tänäkin kesänä tosin vasta vaan yhdessä. Okei, mikä mulla on sitten radiokalustona tuolla Jaisen FT-857D on ollut alusta asti. Mä meinasin vaihtaa sen Aikkonin 7-tonniseen tuossa, mutta sitten muistin, että mulla on siellä Atas-antenni, sehän ei suoraan ohjaa sitä. Ja antennina on Atas-120, jota nyt voi käyttää ajon aikana. Eli tuo radio ohjaa se, siinä on semmoinen screwdriver, se sitä kelaa. Liikuttelee edestakaisin. Sitten mä oon käyttänyt alusta astaan tuollaista G8 INI, Martin G8 INI, hänen sivultaan löytyy semmoinen vertikaali. Niin semmoinen tuli rakennettu ja mä oon ollut siihen tyytyväinen ja mä oon käyttänyt sitä. Aina kun leiriin pyytyy, se on hallinpallosta tehty, pystyy sinne alun perseeseen tai voi laittaa kankaallekin. Ja sitten diamantin. Tuolle tippu on siellä 2,7 metriä. Ja mulla on myöskin tuosta puuttuu niin 8-9-elementtinen tonna semmoinen koottava mobiile antenni 2 metriä, myös 7 senttiä. Tosi 7 senttiä nyt ei ole mukin kulkenut, mutta se 2 metriä antenni siellä on takaa kolmessa. Puska vorkkimista varten on sitten QRP-salkku,
aikaisemmin mä olin 87, mutta nyt mulla on tuo Xenon G90, joka on tuossa kuvassa, ja sitten Lifepo-hakku, toi on 10 amperituntia. Ja yleensä mä käytän tuota G8 niitä sitten. Toki mulla on tuollainen lanka ja muuta, ja sitä mä en ole vielä edes kokeillut. Niin, jos on kysyttävää, niin 5, mikä on pois. Okei, niin kuin sanoin, niin vertikaalit on ollut antenni pääasiassa, mitä mä oon käyttänyt. Ja sit kun tuohon siihen G8-hien, niin laittaa 10 metrin vaakalaudan. Vaikkapa se tulee alaskin, niin se voitti tosi hyvin kotimaan päin vielä, niin 80 metriä. Sitä mä oon käyttänyt kuskissakin. Okei, tietysti sitten se vaatii mun kiinnityspisteen. Mulla on kaksi vaihtoehtoa. Mulla on kääntömoottori siellä auton takana myöskin kahdentelin pohkimista varten. Itse asiassa huomenna on joku kisa, pitäisiköhän osallistua tänne. Niin mä laitan sen siihen päälle. Tai sitten mulla on semmonen jalka, joka polkastaa maahan, niin mä laitan sen päälle sen vertikaalista radiaalit siihen. Ja tietysti syöttöjä se valkaa. Ja vertikaali tarvitsee tietysti maatasoja, niin niitä pitää siihen keksiä. Mä käytän yhtenä maakasana markiisia. Se on alumiinista rakennettu se runko siinä, se toimii hyvin. Ja sitten mä oon vetänyt kaksi kupariteippiä sinne auton katolle molempiin laitoihin. Ja siihen juottanut langan, joka tuon sitten tämmöiseen alumiinikiskoon, jossa niitä muitakin antennia näkyy tuossa myöhemmin. Ja sitten taaksepäin jäin muutaman radiaalin siihen, että se voi kiinni. Tuossa on tuo Marttiinin G8JN vertikaali. Ehkä joku teistä on hyvin samantapaisella antennilla workinut, mutta Comet 1500 on kai hyvin sama. Marttiin ainakin kehui, että hänen tämän Toro-ratkaisussa muuten ratkaisulla on paljon parempi. Plus siellä ei ole sitä vastusta siellä sisällä, niin on kuuman karvan ja tuon maan välissä, joka stabiloi sitä impedanssia. Siihen ei puhu teho. Ja se menee jopa 60, kun se vaakalanta. Mä joskus silloin, kun tultiin Diabalttikaa, jolla oltiin Eestissä viimeinen yö, jolla levitään alueella, se oli niin Pärmon kupeessa siihen, niin silloin mä olin vaakalanka ja sitten kokeilin 160, niin sekin voitti 80 ihan hyvin. Toki se vaatii virittimen, että mulla on tuossa Jesun kaverina LGD-100. Ja tää on myös niin puska-antenni. Tuossa alla näkyy toi linkki, mutta jos panette nettiin G8JN Broadband Vertical, niin se löytyy teko-ohjeet sieltä. Eli tuolla näkyy tuo muuntaja. Ja 6,5 metriä ongelmavapaa, sitten se optiona vaakalantaa 10 metriä, sitten tätä radiaaleja siinä, niin siinäpä se on. No sitten tämä Jesun ATAS 120 A. Tätä voi periaatteessa käyttää ajoaikana, edellyttää tietysti, että auto ei häiritse niin paljon, että jotain kuuleekin, mutta ihmeeksi tämä nykyinen auto ei ole kauhean häiriöinen. Ja silloin kun Euroopan reissulla joskus pysähdyttiin vain pieneksi aikaa, ettei ollut aikaa ruveta tätä isompaa antennilaa, että niin tällaista piti ei nyt tuttunut. Niin, tarvitsee ihan hyvin yhteyksiä. Suomalaiset tuli sieltä vastaan ihan mukavasti. Ja tosiaan toi Jesun radio tulee tähän Jesun antennin taatassa. Tuossa sitten seuraavassa slaidissa näkyy. Eli mulla on tuollaiset pystykiinnikkeet tuolla. Tai tuollaiset, mä en tiedä, ne on varmaan käden sijaan tai muuten.
jos sattuu olemaan niin, että romuvarastossa, niin puuttaisin niin tuohon seinään. Ne on kyllä ihan suorassa, mutta vähän kuvavalehtoja. Ja sitten mulla on tuollainen alumiinin kisko siinä. Siinä on toi Atas, ja tällä puolella on toi Diamondin NB770R. Ja tässä näkyy sitten tuollainen Hirschmannin kääntömoottori on siellä, että jos 2 metrin juttuja voi käyttää. Ja seinän läpivienti näkyy tuolla, tuossa näkyy iso paljon toi läpivienti läkkärä otettu tuota, se on joku saunakiukkaan kaapeloinen muovikotelo, mikä siinä on. Ja sitten aikaisemmasta tässä nyt ei ole kyllä, niin mulla on semmoinen veneeseen tehty läpivienti, jossa on semmoinen niin iso pultti ja mutteri, siinä pultissa on PD, josta saa kaapeleita läpi, mutta tässä nyt ei ole semmoista, mutta on hyvin tehty, ei mene tuota vesi. Okei, no Jesuhan orkkii sillä, että sä saat ton käyttöpaneeli erikseen. Tuossa näkyy just leiriä varten ottamani kuva. Tuolla näkyy äänettä Jesu ja siinä on tämä LTD-tuneeri. Itse asiassa tuossa alakuvassa näkyy paremmin se, että menee kaapelin tuonne ja näin se menee. Siellä on patjakin, koska yksi amatööri tuttu aikoo nukkua siellä yön tuolla takakontissa. Ja radion tietysti saa suhtut helposti yhti, koska sitä voi käyttää muuallakin. Ja tuossa näkyy, mulla on tuossa näkyy takaseinällä, siinä on tuo 2 metrin jarru, se on kahdessa osassa, se on semmoinen kohtava malli. Elementit kääntyy niin kuin vaatetasaan tuohon pohjan suuntaan, se periaatteessa taas hyvin pieneen, mutta sitten se joutuu aina kokoamaan, niin mulla on tuolle. Sitten tuolla näkyy on jousipyssy ja siellä on virvelikelaa, sillä voi sitten ammuskella vähän piuhoja puihin tai puitteen yli, jos on tarvitsen. GP-antennin käyttössä ei voi tarvitse, en mä koskaan sitä laakalankaakaan vetänyt vaakatasoa, mutta viimeisessä nyt saa vaakistoon. Se voi oikein hyvin. No tässä on sitten tämä käyttölaitepuoli, eli ohjaamosta. Eli tuossa näkyy vähän kuskin penkkiä ja tässä tällä puolella on pöytä. Niin mä oon laittanut siihen väliin, että niin auttavasti voi käyttää tuolta ajaessa, kun mikki on käyssä ja kanava on valittu. Ja sitten kun on pöydän ääressä, niin sitten sitä on helppo käyttää. Ja sitten tuossa näkyy sen mikrofoni, se on kaiutin. Toki yleensä mä voinkin aina kuulokkeen, kun mä en niin voinkin. Ja sitten tuossa antennin kääntömoottori. Eli tuossa autossa on 1800-wattinen inverteri. Se täytyy olla päällä, koska tuo antennin kääntömoottori 230-volttinen versio. Toki vain kääntöajan, jos se inverteri on päällä, niin se ei vielä mitään kuule. Se kohisee aika lailla. Ja tietysti normaalisti sitten mulla on läppäri. Jos mä niin kun on puskossa tai muuten, niin voinkin läppäri, johon suot lopiin ja sitten sähkötys avaan siinä. Toki normaalisti sähkötysanto, se tulee läppäriltä, toki on laittaa. Yleensä M1MM tai sitten T4-viskintänä tuolla käytetään. No joo, sitten häiriöpoisto. Tämä nyt on hyvin autokohtainen juttu, mutta esimerkiksi laturi, jos olet sähkössä kiinni, niin laturi aika usein häiritsee ja kalataan appuja. Sitten tuo inverteri, mikä mulla on iso teho, niin se on, jos sen panen päälle, niin kovaa ei kyllä kuule mitään. Tai kuulee erittäin kova kohina. No, ilmastolampit tai tämmöiset voi aiheuttaa moottorin ohjauselektriä, kun auto on käynnissä. Tämä ei yllättävä kyllä, niin tämä nykyinen auto, niin tämä vanhempi Fiat 28 ITD, niin tämä ei ole kauhean häiriöllinen. No ne edelliset autot oli enemmän häiriöllisen uudemman. No, tarvittaessa sitten ferriittiä, konkia, maalitukset tulisi olla hyvät. Ja jos niin kun on pysähtyneenä, niin sähkö, kaikki sähköt pois, niin siinä on varmaan rauhallisia.
Jos tietysti on semmoinen auto, jossa olisi vielä Faradi-häkki, niin metallipuoli, niin joissakinhan siellä on. Ja muistaakseni Knaussilla oli hyvin pitkään tämmöisiä, niin se varmaan olisi ihan hyvä. Niin, kysykää vain, jos on jotain kysymystä. Tässä on nyt kuvia, eli tämä oli tämä ensimmäinen auto, Agria S660S, jolla tehtiin se ensimmäinen pitkä reissu, eli seuraavaan, kun hankittiin. Mulla oli toi 857 ohjauspaneeli tollain laitettu nivelle. Eli kun me tultiin jonnekin, niin mä käänsin sen torneen luukku kiinni, missä ei näkynyt mitään radioita eikä muuta. Radio-osa oli siinä, eli kun tultiin etuovesta sisään, oikealla oli se niin sanottu lisäpenkki siinä. Sen alla oli tämän auton ohjausyksiköt ja kaikki. Niin siellä oli yksi akku ja ylössä sen lisäsi siihen toisen akun. Ja sitten tuossa mulla oli 857 radio-osa ja sitten siihen aikaan mulla oli Jesun tuneri, toi FC30 tuossa oikeassa niin pystyssä tuossa. Ja takana mulla ei silloin ollut tuollaista isoa pitkää alumiinikiskoa, vaan mulla on tuollainen pieni teline, jos on tämä Atas tai sitten niin tuohon saan tuon G2 JNI, tuossa näkyy tuo muunta oli tuollaisessa muoviboksissa. Niin sitten siinä näkyy tuo peruutuskamera oli siinä, että oltiin ihan hyvä ratkaisu, hyvin poikki. Sitten seuraava auto on se 67, tässä on, ei tässä on vielä pari kuvaa online. Nämä on Euroopan reissuja. Tässä niin kuin näkyy, niin on parkissa ja tuossa näkyy tuo antennikin hyvin G2JN, niin tämä on San Marino, eli T9. Siellä oltiin yksi yö ja ilta se tuli siellä horkittua sitten. Ja tuli opittua se, että San Marino ei ole setmaa. Eli käytännössä niin minäkin vaan panin aseman pystyyn alan varkkista ja joku tulee sanoa, että piraate. Ihmeessä. Sitten selittiin ja näinhän se oli, että olisi pitänyt hakea lupa. Ei ne mitään kohteellisesti sanoa, että näin olisi pitänyt hakea lupa sinne. Meidän täällä ollaan niin setmaita kaikki yleensä Euroopassa, myös Italia. San Marino ei ollut lupa, olisi maksanut 0 euroa, mutta se olisi pitänyt hakea. Mutta minä olin T9 kautta olevaksi kallisessa. Joo, sitten tässä, tämä on tuolta, kun me ollaan seuraavana vuonna tuolla, ei kun niin sama vuosi oli itse asiassa, IS-nolla, eli Sardiin, sieltä on leiritalueella. Tuolla puutteen keskellä se antenni näkyy, mutta hyvin huonosti, mutta ainut jopa on suhtu vaakasuora tuolla. Ja kuso kulki hyvin siellä ja täällä tuli mieleen, että hetkinen, vorkiskohan tuo antenni 6 metrillä. No ei kun viritän radion 6 metriin, se meni hienosti vireeseen ja C-kulta ilma, niin kylläpä tuli kuule kuvat vaihdat sisähdyksellä vorkiin. No vorkiin siinä 200 asemaa, niin kuin sanotte istumalta. Eli se oli hyvin haluttu tuo ruutu. Ja yhtään suomalaista ei tullut. Kyllä tuli norjalaisia, tuli ruotsalaisia, tuli tanskalaisia, suomalaisia ei joko keliet ei ollut asemia sitten kuulolla. Näin meni. Hieno kokemus, se oli kyllä hyvä paikka, oli kiva workki. Okei, tässä on sitten se seuraava auto. Systeemit oli hyvin samat siinä. Myöskin tuolla näkyy koeilla on tuo käyttölaite, eli mun piti kääntyä, mutta kun mä olin jossain puskossa, niin sehän oli tietty taajuus, niin siinä tai oli paikallakin hokkimassa, niin sähkötys avaa ja läppäri. Kuka? Okei, ja mistähän toi, jos toi saattaa olla teidän kansallispuistosta, ehkä toi toinen kuva, eli sielläkin puskareissuun.
No sitten tuli sorrottua pikkuseksi aikaa tähän vaunuhommaan, ja siihenhän teki Tessin laittaa myöskin samat asennukset, eli mä rakensin tuohon eteen paikan, jossa mulla oli samalla tavalla tolppa, johon saa sen G2 JNJ, tai periaatteessa myös se Atapsen, ja sitten käytökohtakin siellä näkyy. Ja piuhat tuli sitten tuolla asunto-osassa, no itse asiassa sehän on tuossa ikkunan takana, niin siinä oli semmoinen rakenne sitten, että siellä on yhtään ruuvia eikä yhtään reikää. Siinä on sopivasti semmoinen väli tuossa, kun verhoitu paneeli, niin mä tein sitten puusta tuon sen telineen, joka saa työnnettyä siihen. Se pysyy pitkä avulla siinä, siinä on radio ja tuneli ja tuolle antarikäyttömoottori, että ne oli siinä. Mutta tämä ei ole kuin pitkä aika, niin tämä ei oikein tultu sinuksi tuon vaunun kanssa. Okei. Siinäpä se sitten oli. Se oli viimeinen slide. Nyt seuraa tietysti kysymyksiä ja ainakin jonkinlaisia vastauksia. Olkaa hyvä. Kuva tästä 660-kymmisestä, eli tässä mulla oli 95-amperista akkua noin. Ja sähkö riitti aika hyvin, sitä paitsi mulla on Yamahan kilowattinen genis myös olemassa, että jos sähkö kokonaan loppuu, niin sille tässä on sähkö. Ja tässä nykyisessä autossa oli alun perin jo paikallaan 220-amperituntinen akku, johon mie noista toisen lähetin vielä rinnalla sen 320 amperituntia. Toki täytyy sanoa, että se alkuperäinen akku ehkä ei ole vähän hiipunut. Mutta kertaakaan ei ole tarvinnut vielä, että joku olisi tilannut noita kääntyä tai muuta, että aina on ollut sen verran sähköä. Ja eihän tietysti, jos olet leirintäalueella ja muuta, niin siellähän Euroopassakin, niin no ehkä sanotaan nyt vähän niin puolet motiin leirintäalueella, vähän niin puolet oltiin ihan puskaparkeissa sitten kyllä. Mutta sieltä enemmänksi tuli korkittu leirintäalueelta. Esimerkiksi tuossa tuli se tämä kuva. Ja tuossa Sanmarinissa oltiin vain yksi yö, sieltä jatkettiin Pisaan ja sen Pisan. Mikäs se nyt oli se satamakaupunki siinä Pisan vieressä. Siitä lähdettiin sitä Aaltala Olmiaan sinne Sarttiin. Ja tuossa me oltiin kaksi yötä tuossa samassa paikassa, niin siinä oli aikaa varmasti hyvin. Ja se oli sähköistetty, sähköt oli saatavilla. Mitä sitten? Olisiko aurinkopaneeli ihan joo, olenpa harkinnut itse asiassa. Siitä en muista mainita, mutta tässä. Tähän mä asensin aurinkopaneeli. Mulla oli siinä, olikohan se nyt 150-wattinen paneeli ja sitten toinen PPT-sääli siinä oli. Tämä oli ensimmäinen systeemi, jossa oli aurinkopaneeli. Ja myös oikeasti asennettuna, että se ei makaa siinä katon pinnassa, vaan se on kiinnikkeellä nostettu vähän ylöspäin, että sitten ilman kiertää, että se ei kuumene liikaa, hyötysuuden huonona ja selvästä. Tässä nykyisessä autossa on aurinkopaneeli myöskin, mutta joku on läjättämässä asentaa siihen kattoon suoraan kiinni, joka ei ole ihan optimaalinen. Paljonko huonompi? Ei mulla mitään vertailumittauksia, mutta kyllä mitä nyt on lukenut tuolta netistä artikkeleita, niin sanoo, että se, et sit, kun se kuumenee, jos se kuuma kesäpäivä se ottaa, että se ei pääse tuulettumaan, niin 30-40% siellä sanottiin, että voi hyötysuuden huonontua. Mutta ei mulla ole mitään omakohtaista kokemusta, eikä mitään tarkkoja mittauksia. Ei. No silloin kun ajetaan, niin siinähän tulee semmoinen pieni setti radiaaleja, jotka on siinä juuressa kiinni. Niissä on niin kuin kela ja sitten pieni, mutta tähän on aika olemattomia. Mutta silloin kun ajassa on ollut tai en ole leirittynyt paljon isoja, niin ei mulla ole muuta radiaaleja siinä. Sitten kun mä pääsen G2 ja JNJ, niin siinä laitan toki radiaaleja.
Eihän tietysti, jos tikku on 1,5-metrinen ja radiaalikki on lyhytä, niin eihän se mikään superantenni ole se, mitä tyhmentää. Että, mutta kyllä, sillä kusoja tulee sinne ainakin sähkötämällä. Että, niin kuin sanotaan, että jos on vähän vähempi teho ja huonot antennit, niin sähkötystähän ei luota mikään muu kuin ehkä FT8, mutta en ole vaivautunut sitä autosta koskaan vorkkiin. Olen kyllä joskus muilla vorkkiin vähäsen. No niin, lisää. Kuinka monella on matkailuauto tai vaunu käsi ylös? No se retkeilyauto on matkailuauto, joo. Vielä, en kerro laskea. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sehän on aika paljon. Joo, ei, ihan hyvä. Hyvä juttu. Ja tietysti niin kuin tuo puskavorkki on ihan kiva, mutta tietysti niin kuin näihin parhaihin puskiin ei enää autolla pääse, niin on vorkit ajat sitten ne puskat, jotka on helppoja. Ne luksepuskia, missä pääset autolla puskaan. Mutta mä kävin aktivoimassa tuossa nyt kesällä yhden puskan, ja piti mennä toisenkin, mutta sitten oli säännön huoli ja aikataulukin näytti, niin se oli porkkaamata ja sinne pääsi matkailuauto. Se oli tuossa aika lähellä Savolle. Eli en muista, mikä sen nimi on. Onko kukaan porkkinut puskia autosta käsin? Tätä DVFF tai OHFF toimintaa. Niin. Tuliko tämä puska nimitys teille ihan puskista? Ei, se vaan voitaisiin tää laajemmin kiinni. Niin, kyllä kyllä. Joo, sit puskataan voi vorkia. Nyt sitten näitä OHFF nimettyjä puskille on OHFF-viiva ja sitten tämä numero, jota monet himoitsevat tuolla Suomessa ja maailmallakin, niin se on ihan kiva. Mutta tosiaan niin helpommat puskat on kyllä, millä autolla pääsee, niin ne on aika harvassa, mutta toi oli semmoinen, mihin pääsin tuolla. Oli vielä korkkaamaton puska, eli sehän tarkoittaa, että mielenkiinto on kovasti sekä Suomessa että maailmalla. Mutta tietysti jos autolla pääsee lähelle, niin sitten kantaa tuon puskarviesysteemi sitten tuonne puskaan, niin sillä sitten se toimii. Hieno korkki, josta on esimerkiksi Suolta ja maaseudulta, jos se häiriö ja suolta, niin kyllä se on kiva, kun se korkki niin pienellä teholla, jos tulee jenkiä ja jaksoja vastaan sinne, niin tossakin kun olin tulomatkalla siellä tai sen Savolla lähellä korkkimassa, niin sekä Fonella että CD tuli joku jenki, että kyllä se kuitenkin merkkaa siitä, että antennitkin vähän toimii. Koska tuo sieku antaa 20 wattia, se 20 wattin radio, niin tehot ei ole. Niin, ei kun aina anteeksi, että mä voin tuolle Esulla FT-857, sit saa sieltä 100 wattia, että se vähän avittaa. Joo, ja tosiaan ennakkoluulottomasti lähdetti Eurooppaan ja 2011 syksyllä hankittiin auto ja töissä ollessa se kesällä mä menin sitten siihen 2012. Vähän 4 viikkoa oltiin Euroopassa niin ihan hyvin reissuja, niin olihan siellä muutamia pieniä kriittisiä tilanteita, mutta hengissä on selvitty. Ne on sitten toisen kerran juttu. Eikä ole meistä kiinni itse asiassa. Yes. Sitten niin kuin kohtalaisen tuoreena Hamina ja vielä tuoreempana Karavaanarina viime vuoden keväällä sen ostanut. Niin mä jossain vaiheessa, mä liityin SFC Karavaaniin, niin siellä Rastikin kohdan haluan liittyä tähän SFC Karavaanin Hamia-ohjaustoon. Ja tuossa mä jossain vaiheessa rupesin kyselemaan sitten pari vuotta sitten, että onko tässä mitään aktiviteettia, mutta miten tämä... Tommi, onko sä oot sieltä Karkkilasta? Tampereelta mä en. Se on Tampereelta. Mä oon sitä tässä nyt koittanut vähän osaltani aktivoida, että... Joo,
Okei, niin muistan siitä. No, nyt mä muistan sen aikaisemmin. Joo, itse asiassa sun ansiosta mä täällä varmaan pitää esitellään pidämmin suunnilleen, koska tuota, mutta kysyntää on, niin nyt pitäisi päästä esille. Se oli Porissa, mikähän vuosi se oli, olisiko se ollut 2015 tai 2014. Eli se oli semmoinen, jonne tuli varmaan ympäri Eurooppaa 900 autokuntaa, kun se ei olisi ollut. Niitä piti tulla paljon enempi. Ei kun se oli ehkä 2014, mutta kun toi naapuri Putleri oli valloittanut tuon Krimin, niin osa ei ainakaan ranskalaiset uskaltanut tulla, eli niitä ei aika paljon pois. Mutta silloin siellä oli varmaan 900 autoa ympäri Eurooppaa. Suomalaiset sinne ei päässeet, jos eivät olleet järjestelyssä mukana. No, minähän en ollut järjestelyssä mukana. Töissä oli viikonloppuna, olisi ollut mahdollista, mutta olisi pitänyt, se olisi ollut viiden päivän pesti se homma. Niin mä jäin sitten se aivan taakse, kun mä olin siinä toisella puolella. Toki mä pääsin sisään, koska kaivattiin operaattoria sinne. Siellä oli oma radioasema silloin. Ja ei ollut sähkötaitoisia ihmisiä, niin mä kävin sitten ne CD-tön sieltä pitämässä. Eli silloin oli se. No sittenhän tässä joku vuosi sitten oli Suomen tai Karavan, SFC Karavan, ne haki petäjä tälle matkailuautotoimijoille, Karavan toimijoille, kun edellinen oli lopettanut, se oli putoista ja puusta sen nimeen. Niin minäkin kyllä sinne laittanut viestiä, että kyllä tässä jotain voisi tehdä kokemusta, mutta eipä minua sitten noteerattu ja sinne valittiin muut ihmiset, siellä on tuo Tiina. Ja hänen miehensä taitaa olla sen Kari vetää sitä, mutta en mä ole niin hirveästi mitään aktiviteettia nähnyt, että mä oon tämän esitelmän pitänyt about, en ihan tällaista, mutta nyt kolme kertaa, että mun mielestä tämä on edellä tai se yksi oli siellä syysleirillä, mistä kesällä ei ollut, niin ei muuta mä en osaa sanoa. Ehkä pitäisi olla aktiivisempi vetää. Joo, kyllä, mutta ei niitä täälläkään ainakaan näitä kerkkupetäjiä nyt olisi leirin kivalla. Ja esimerkiksi silloin, kun mä tein syysleirillä Aurora silloin Hankasalolla, niin heidän piti tulla paikalle, mutta eipä niitä näkyy. Mutta ei se tuota, että homma vilkastuu. No niin, lisää. No. Silloin kun te Pemarista sitten kattelitte, kun ne ihmiset tuli sieltä sen asuntovaunun kanssa ja vaihdoitte, niin saiko ne sitten jäätelyt sieltä loppuun? Vai otitteko ihan niin kuin kylmiltään sen asuntovaunun? Ei me sitä tietystikään vaihdettu. Se oli heidän autossa, mutta kun me oltiin sen 3 asteen helteessä ja vaihtoi ylhäältä päin ja kaikki tietysti musta ajoasu ja muut sinne moottoripyörän kanssa, niin oli aika kuumaa ja sitten toiset tulee se, että Solitseessa syödät jäätelöä. Ja siinä vain niin heräsi tämä idea, että olisikohan toi hyvä. Ja se on kyllä ollut hyvä. Kyllä. Meillä on ollut vähän myöskin semmoinen ongelma, että aika paljon näitä ylläpidettäviä paikkoja, kun omakotitalo on, sitten on mökki Kiteellä, sitten kun kotipihan Tulkovaarossa, sitten on Etelä-asunto, matkailuauto,
niin oikein jää aikaa. Nyt me tehtiin semmoinen päätös, että tuossa kesäkuussa myytiin mökki poikki. Ja mökki, jolta ehkä matkalla on tullut enempi liikkumaan. Jees. No niin. Ellei ole mitään muuta, niin julistan tilaisuuden päätteeksi. Kiitoksia.